Terve, terve. Eli mun nimi on Mikko Törmälehto ja olen Voiton personal training vastaava ja toimin siis täällä personal trainerina ja huolehdin siitä, että meidän PT-palvelut toimii ammattimaisesti ja PT-tiimi yhteistyössä hyvin ja vastaan siitä, että meidän PT-palveluiden laatu on korkeatasoinen. No kyllähän Voitto on hirmu monipuolinen paikka, eli tässä on meillä hirmu laaja ryhmäliikuntatarjonta, mikä on tietysti ihan mielettömän hyvä puoli. Meillä on toiminnallinen sali, joka aika monesta salista puuttuu, että pystytään vetämään kelkkaa, tekemään köysillä reenejä, palloilla, kahvakuulilla, näiden niin kuin normaali salilaitteiden lisäksi. Ja ammattitaitoiset ryhmäliikunnan ohjaajat, tietysti ammattitaitoinen PT-tiimi ja sitten mikä on tietysti älyttömän hyvä puoli, että tämä on tämmöinen perhekeskeinen sali, eli tuossa on City Dance ihan vieressä ja Superparkki vieressä, että jos lapset touhuilee City Dancen tunneilla tai sitten aktiviteettipuistossa, niin vanhemmat voi olla sitten samaan aikaan täällä, kun kaikki on lähellä toisiaan. Niin erittäin hyvä siinä mielessä. Tuon normikuntosaliohjelman lisäksi niin PT-palvelussa menee sillä tavalla, että meillä on yksilövalmennuksia, sitten tämmöisiä duoja, jossa on 2 henkilöä kerralla. Ne on yleensä kaveripariskuntia tai sitten kavereita tai sitten pariskuntia. Sitten on pienryhmävalmennuksia, joita on paljon, mullakin tällä hetkellä 5 kappaletta pyörii, eli siellä on aina 4 henkilöä sitten samaan aikaan noissa pienryhmissä. Niin monipuolisesti löytyy kyllä varmasti kaikille ja sitten tietysti kestot vaihtelee näissä kaikissa valmennuksissa, että on 3 kuukaudesta, 6 kuukaudesta, 9 kuukauteen, yli vuoteen ja näin poispäin, että monia paketteja. Kyllä. Montako personal traineria teillä toimii täällä Voitossa? Tällä hetkellä on 2, eli minä ja Vähäkuopuksen Aappo ja sitten meillä tulee syksyllä rautasta ammattitaitoa lisää, eli Joonas Iisalmesta tulee sitten remmiin vielä lisäksi, niin sitten meillä on kolme personal traineria ja oikein hyvä laadukas tiimi tekemässä töitä. Kuntosaliohjelmanhan meillä saa ihan kun varaa vaan respan kautta ajan siihen ja sitten me tehdään räätälöity ohjelma jokaiselle asiakkaalle, jos on tarvetta niin kuntosaliohjelmalle. Sitten jos haluaa ihan varsinaiseen PT-valmennukseen, niin ne tulee aina semmoisen velotuksettoman konsultaation kautta, eli yhteyttä respaan ja sieltä varataan konsultaatioaika, joka on siis maksuton. Ja minä sitten haastattelen kaikki henkilökohtaisesti, kyselen vähän ruokailusta ja liikunnasta ja elämäntilanteesta yleisesti ja sitä kautta se sitten lähtee rakentumaan. Eli konsultaatio on se juttu, jos se lähtee.